Tuo! Ei, mut nyt sun muna iso. Ai kun Sano uudestaan kerran. Ei, koska se on silleen vaisuu. Niin, kun sulla on niin pieni nyt. Kun jos sulla käteen, niin sit se menee Ei mulla mennyt nokko. Hausuus näkyy se. Ei mulla oo munaa. Ei mulla mennyt nokko sinne. Hei, ketä kiinnostaa ton nokkoskyrpä? Turkkilaisen nokkos. Kertokaa sulle Inesko. Nokkoskyrpä pappa. Ei mulla mennyt mitään nokko sinne. Ihan Nice picking. Nice film. Joo, meni nokkosiin kyrpään. Älä mene nokkosiin, Santtu! Mitä vittu, Ei kato se Ei kävelee. mulla mennyt mitään vittu, vaan siis ei siinä ollut. Se on tuu kepakot. No, sä sanoit, että nyt sä oot kysynyt, että menikö munaa. Joo, meni. Joukki vittu. Mä en usko sua enää. Okei, joo, mulla Mä meni enemmän nokko. Niin menikin. Good point. Mulla on niin iso, että se meni sinne koko Minne? Ette lähde ilman meitä. Kuselle. Ei. Getting burnt. Ette Good film it like a nick. Ei meinaa oikeesti kannattaa käydä täällä. Okei, mennään. Kebab. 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 Maks nää... Ei, kello on 8:30. Tässä ei oo mitään. Ei niin ole, me mennään puolesta. Kello on 8:30. Mut ei se tarvii olla niinku ihan taas. Please don't go. I don't wanna stay here alone.